Workplace category Finnish profession, English translation kauppa, shop, store, myyjä, salesperson, clerk siivooja, cleaner hyllyttäjä, chef stocker kauppias, merchant, shopkeeper vartija. Guard, security officer kassa, cashier pankki, bank, pankinjohtaja, bank manager virkailija, clerk, officer asiakasneuvoja, customer advisor vartija, guard. Security officer sairaala, hospital, lääkäri, doktor sairaanhoitaja, nurse kirurgi, surgeon röntgenhoitaja, radiographer gynekologi, gynekologist silmälääkäri. Ophthalmologist, eye doctor, korva, nenä ja kurkkulääkäri, end doctor, ear, nose and throat doctor, ensiapulääkäri, emergency doctor urologi, urologist ensihoitaja. Paramedic koulu, school, opettaja, teacher rehtori, principal opintosihteeri, study secretary vahtimestari, janitor, school attendant terveydenhoitaja, public health nurse keittäjä. Cook koulusihteeri, school secretary kerrostalo, apartment building, talonmies, janitor, caretaker isännöitsijä, property manager huoltomies. Maintenance worker ravintola, restaurant, ravintolapäällikkö, restaurant manager kokki, chef, cook tarjoilija, waiter, waitress baarimikko, bartender tiskijukka, DJ, DJ hovimestari. Maiter D, muut paikat, other places, arkkitehti, architect artesaani, artisan automyyjä, car salesperson haastattelija, interviewer hieroja, masseur, masseus hitsaaja, welder hortonomi. Horticulturist insinööri, engineer kadunlakaisija, street sweeper kalastaja, fisherman kampaaja, hairdresser kansanedustaja, member of parliament, MP, kelloseppä. Watchmaker kiinteistövälittäjä, real estate agent kondiittori, confectioner, pastry chef kosmetologi, kosmetologist kultaseppä, goldsmith lakimies, lawyer laulaja, singer lehtimyyjä. Newspaper, magazine seller leipuri, baker ministeri, minister, government official, muurari, bricklayer myyntiedustaja, sales representation nuohooja, chimney sweep näyttelijä. Actor, actress ompelija, seamstress, tailor opas, guide poliisi, police officer presidentti, president puuseppä, carpenter päällikkö, manager, chief rakentaja, builder roskakuski. Garbage collector sihteeri, secretary siistiä, didier, cleaner sukeltaja, diver urheilija, athlete vastaanottovirkailija, receptionist, front office clerk.